No niin, josko se nyt lähti vetämään. Pikkusen heikosti vettä tuonne piippu, kun se on täynnä lunta. Mutta joo, tervetuloa tänne Sipa jatkepajalle ja sori, tässä ei oikein nyt hirveästi videota tullut tehtyä, kun vaan haluttu kipienä sun muuta Oululla, mutta myös täällä on vähän tapahtunut päivitystä tänne meidän tallin kalustoon. Elikkä täällä meillä on nyt semmosia suru-uutisia, että tämä meidän rakas Ernautti on joutunut tänne ulkoruokintaa ressu alle. Oottelee täällä uutta omistajia, kunhan saan aikaiseksi pistettyä myyntiin jossain välissä. Mutta täällä on erittäin hyvä syy. Tämä sorvihan on ollut varmaan yksi paras päivitys tänne meidän tallille pitkä aikaa mitä on ollut, vaan nyt se on tosiaan täällä jo käytöstä poistettuna. Mutta niin kurkaapa tonne sisälle. Ja täällä on Petrikin laittanut kuin Alppina-replikat talavivanteeksi. Mutta joo, mennäänpä tänne talliin sisälle ja täällä on tapahtunut pientä päivitystä. Petri on näköjään tehnyt tätä E12 tässä eteenpäin. Tehdään siitä taas videota. Mutta siinä meillä on uusi sorvi. Elikkä meillä oli tosiaan vähän kerran elämässä mahdollisuus päivittää tämä hallin kalustoa ja tämä vähän niin kuin tuli siinä setissä mukana, eli tämmönen vanha Köpingsin sorvi, tai Köping. Tämä on Köping, mutta nämä netissä välillä näkyy olevan myös Köping, niin meillä taas sitten Koping, kun joissakin maissa ei osata öötä sanoa. Mutta tämä on malli, missähän se oli se tyyppikilipi? No siinähän se on, elikkä S10-malli. Mä löysin tähän manuaalikin, mutta se oli S10C, se on varmaan vähän eri. Tää on näköjään vuodelta 58, eli melkein vanha laitos, mutta tämä on tämmönen oikea ihan niinku perinteinen kärkisorvi, eli kun mulle sanotaan, että sorvi, niin mä kuvittelisin näyttämään just tältä niin kuin tämä näyttää. Tämä on aika paljon isompi mitä tuommoinen vanha. Se, mä tiedän, välittääkö se ehkä videolta, mutta tähän mahtuu varmaan puolta metriä pitempi kappale tuohon kärkivälille. Niin tämä pakka on joku 10 senttiä isompi tässä näin. Ja tää on tosiaan ihan perinteinen kärkisorvi, eli täällä on tämä päällä, takana tämä mikä tämä nyt onkaan, tämän suomenkielinen nimi, Mutta tämä ei tosiaan ne revolverisorvi, niin kuin se vanha on, ja tämä on siinäkin mielessä parempi mitä se vanha, kun tämä on ihan kiertäytysvaihelaatikona. Vähän säikähin, kun tässä lukee kierteitä tuumaa kohi, eli threads per inch, TPI, nämä on tässä millennäkin merkattu, mutta nämä millit on just näitä tuumeista laitettuja, mutta on tällä toinenkin taulukko, ja täällä on sitten millin nostot löytyy täältä, eli täältä löytyy näköjään vaihtorattaita tuolta, mitä pitää vaihtaa, sitten vielä mitä pistän tätä laatikosta, niin sitten saa millikierteen laitettua, että me avataanpa tänä. Joo, ja näitä plussia mitä tässä, niin tässä myös on tämä, vanhassa oli se hihnojen suoja lähtenyt kävelemään johonkin. Tässä on tämä suojat ja kaikki tallessa vielä. Täältä löytyy eli noita rattaita se pitäisi vissiin vaihella sitten, kun haluaa kierteyttää eri kierteitä. Ja tästä on pidetty kunnossa, tässä on ihan uudet hihnatkin näköjään laitettu tänne. Ja on oikein hyvän näköinen kapistus. Mä en oo ite tätä päässyt kokeilemaan vielä ollenkaan. Tämä on tämä mistä tämä on ostettu, niin tämä ei se on se firma oli, mutta tämähän ei täytä enää nykyisiä työturvallisuusvaatimuksia, niin tää on jotakin täältä sähköbokseista on disabloitu, että tämä ei pelaa tämä vähän, niin mä pystyn kokeilemaan. Niin pitää sitä ihmetellä sitten, mutta kaikki tällä näyttää pääasiassa pelaava ja olevan tallessa, ja jos kurkataan tuonne boksi alle. Siinä on kaikki ainoastaan tuo yksi ratas näyttää vähän jyrsityllä tuolla noin, mutta muuten aika priiman näköinen, ja tuskin tuo nyt mitään haittaa, vaikka onkin tuommoinen. Ja tästä varmaan niin kaikkia voimia oteta irti tästä vehkeestä, niin ei tuonne jyrsitty ratas haitakaan. Se on oikein hyvän näköinen. Ainakaan niin iso huono puoli tästä tämä kussee öljyä vähän niin alleen tämä vehe, että pitää zoomalla missä se kussee. Tämä niin näyttää olevan se märiläntti tässä.
Niin mä vähän veikkaan, että olisiko täällä joku Stefata. Että on kyllä niin vanha, vuotta 58, onko ne käyttänyt Stefoina, että onko se joku satanalla naru tuolla estämässä, että öljy valu pihalle. Niin vähän veikkaan, että tuolta se kussee öljyä pihalle, tämä vehe. Sitten tosiaan iso 3 pakka ja tää oli aika hyvin kaikkia työkaluja sun muutakin tässä paikalla ja tuli mukanakin kaikkia. Ja tää oli tieto, että mä oon joku 10 vuotta vissiin maannut paikallaan tämä vehe täällä, niin pikkusen ehkä on jumissa nämä, mutta kyllä kun näitä on pyöritellyt, näitä tästä vötkistynyt ja öljylty ja putsailtu tää vehettä, niin mä alkaa tästä pelaamaan ja nippoa. Joku näistä oli mun mielestä vielä jumissa näistä, mä en tiedä edes mitä nämä kaikki viut vielä tekee, kun mä en ole päässyt kokeilemaan, niin semmonen. Ja mikä parasta, tässä mukana tuli vielä 4 pakka. Mä en ole kokeillut paikalleen, mä toivon, että mä passaan tuohon suoraan paikalleen, koska mehän harvoin täällä ehkä mitään uutta tehdään varsinaisesti. Niin sitten jos muokataan vanhaa, niin tonne 4 pakkaa on ylivuotuisesti parempi kuin 3 pakkaa. Vaikka se on niin hitaampi pistää paikalleen kappale, kun pitää kellottaa, mutta sitten saat kellotettua sen suoraan sitten tarvittaessa. Niin se on tosi hyvä. Sitten tuosta se puhuu se myyjä, että tämä on joku vanhan penkkiporakonne tonne pöytä. Se tuli tämän mukana, mutta tuo näyttää minun silmään ihan semmoiselta taas joku tähän sorviin tommonen, koska tämä mahtuu tuohon sorviin paikalle ja tuo kiinnitys näyttää samalta, mikä tuossakin pakassa on tuolla, että se olisi tämä sorvi joku tommonen pöytä, mihin voi kiinnittää kappaleita. Mutta tästä pitää varmaan sitten myöhemmin, kunhan tähän tutustuu, niin paremmin pistää videota. Ja hei, tuolla muuten, mä en tiedä, että tää on joku, mulla tulee joku saatana Ruotsin kuninkaan hautakivi tästä heti mieleen. Täällä on vielä tämmönen boksi. Kuinka saatana on tiukka? Eikö se vaan tuonne suuntaan aukkasi? Täällä on tämmösiä näitä vaihtorattaita sitten iso kasa. Tulee joku steampunk-homma mieleen tästä boksista, mikä täällä on tämän laatikoille. Mutta semmonen laitos. Mutta sitten tämä oli vähän niinku tämmönen, ehkä mä pidin tätä sorvia tämmösenä kaupanpäällisenä tähän näin, koska se mitä mä oikeesti sieltä halusin, niin on tämä laitos. Elikkä tämmönen vanha Tossin Jyrsin. Ja mä en tiedä, välittyykö se videolle hirviästi, vaan tämä on oikeesti ihan jäätävän kokoinen laitos tämä Jyrsin, mikä tässä on. Tämä mitähän mä sanoisin, koska se, että mä saisin tuon terän vaihdettua, niin tuonne ylös ei yllä ollenkaan, että tämän päälle pitää kiivetä vaihtamaan. Se on melkein 2 henkilön homma vaihtaa terää. Mutta tämä oli se, mitä mä halusin sieltä, mutta tämä oli vähän niin kuin, että piti ottaa kaikki tai mitään, niin se nyt tuli nuo muutkin tässä mukana. Tää on tosiaan, mikähän tämä nyt oli kyltistä, kun katsotaan. Tossin FA4V vuotta 55. Oliko tämä Tsekkoslovakiassa tehty vehe. Ja tuo sorvihan on Köpingsin Ruottista. Tää on Tsekkoslovakiasta tosiaan tänään näin. Ja tää on tosiaan jo voidaan vaihtaa noppeita sun muuta ja tuolla kytkimet ja muuta. Ja tämä en minä tiedä mitä mä osaisin sanoa tästä vehkeestä. Mä en ole itekään päässyt tutustumaan, mutta tämä on niin iso, että ihan varmasti riittää jokaisen hommaa, mitä meillä on tekemässä. Vähän nykyään melkein joka YouTubettajalla tuntuu olemaan aika vähän jotakin tekee tästä teknistä, niin on Jyrsin tuolla YouTubessa, mutta Suomessa sellaiset jyrsimet ainakaan harrastakäytössä, niin nämä ei ole oikeasti yleisiä vehkeitä. Varsinkin semmoiset pienemmät, mihin ehkä tuolla Disoltonilla ja muilla, mitä olette kattonut, on. Nehän on varmaan tästä 3/3 kooltaa ne vehkeet. Niin sen kokoisen jyrsi, missä Suomessa ei oikeasti ole hirviästi kaupaa. Ja isompiakin on, mutta ne tahtoo olla, että ne on kaikki sitten kaikilla firmoilla sun muuta käytössä. Ja ne tosi harvoin sieltä liikkuu enää eteenpäin. Mutta tää oli tänne satumainen mahdollisuus saada meille tämmönen. Tätä mä oon kokeillut. Tämä oli vielä pelikunnossa siellä, missä se oli. Tää on melko jyty. Tuolla oli tuo tyyppikilpi tähän vehkeeseen.
eli 3 vaihetta 35 amperia meillä pääsulakkeet tunkonen, mutta se sanoi se myyjä, että on 16 amperin sulakkeella käytetty ja eihän tästä varmaan meidän tarvitse ottaa kaikkea irti, niin eiköhän se riitä. Elikkä siinä on tommonen satana yli 10 kilowattia, mitä se tekee, 13-14 heppanen moottori tällä perässä. Siinä on Skodan merkki, joo, tämä on tämä tossihan on vissiin joku Skoda vanha. Tai siis on sama firma kuin Skoda on ollut joskus tämä Tossi siellä Tsekkoslovakiassa, niin sen takia tuolla on Skodan merkki, että se kuuluu ihan asiaan. Ja tässä on tämä on niin painava Jiri, tämä pöytä on, onko tämä, oliko tämä 1,80 m tämä pöytäleviä, niin tätä voi pyörittää käsiin, mutta nämä on sen verran painavia ja jäykkiä, että mielellään ajaa noilla syötöillä. Ja tässä löytyy syötöt kaikkiin suuntiin, eli tuosta valita, että mihin suuntaan se liikkuu ja sitten, tai siis mikä akseli liikkuu ja täältä sitten vaihdetaan suunta ja sitten on vielä, kun pukataan pidemmällä, sitä löytyy pikavaihteet sieltä. Semmonen. Tää on varmasti tosi hyvä lisäys tänne meidän tallille, mutta tässäkin varmaan menee oma ihmettely, että saadaan nuo oikeasti tulille, kun täällä jo tässä oli tuo pistorasikin on tuo pistoke, missä se nyt roikkuukaan. 32 amperin pistoke tuonne iso, niin pitää vetää sähkömieskuttua vetämään pistorasiat tänne näin noille vehkeille. Ja tässä tuli mukana tämmönen puristin, Jyrsin puristin, mikähän tää nyt onkaan. Ei maailman paras, mutta ihan kunnon merkkinen ainakin, vanha kunnon merkkinen. Ei tämä vehkä alkuperäinen mikään ole, mutta iso ja järiä tämmönen. Tämäkin on jo melkein sillä, että en tiedä hahmottuuko tämä koko, mutta tämä on semmoinen, että tämä härin tuskin jaksaa nostaa yksinään tämä puristimme. Tämä on niin iso laitos tämä. Itse puristinkin tässä ja tämmöisiä mitään muuta, millä pistää kappaleita ei tullut kiinni tässä mukana, mutta joulupukki toi tämmöisen koneita kommin setin, millä pitäisi saada tavaraa kiinni. Mutta ei tästäkin varmaan pitää sitten omaa videonsa tehdä sitten, kun saa tehtyä. Niin joo, ja sitten tämä myös harvinaista näille isolle jyrsille, niin tästä löytyy myös tämä, mikä tämä on, Quill, en tiedä mikä se on suomeksi, mutta tätähän voi käyttää isona penkkiporakoneenakin tarpeen mukaan tätä vehettä. Mutta joo, se oli. Ja sitten meillä on vielä yksi, eli tämmönen Promekamin särmäri. Tämä on itselle aika tuntematon kapistus. Tämähän tuli tässä mukana ja mä en tiedä, että käytänkö tätä, mutta se meillä se myi, että tämä on oikeasti semmonen kapistus, että kun tähän pääsee sisälle, niin ilman tätä jossain edellä. Eli tällä saadaan taiteltua peltiä mutkalle tällä vehkeellä. Olen ymmärtänyt, että Promekami on erittäin hyvä merkki tähän ja on monet kehutunut tätä RG35 ja tämäkin oli sillä, että tämä oli toiminnassa tämä siellä, mutta mä en osannut turvakytkihommaa käyttää, että mä sais tulille tämän vehkeen, niin en saanut muuta kuin tämän törisemään tämän vehkeen, mutta oletaan sitten mä pelaa. Tämä on vissiin Ranskasta, kun tämä on tämä laitos. Joo. Mutta en tiedä jääkö tämä meille, mutta otetaan tämä tässä käyttöön ja katsotaan tuleeko tätä käytettyä. Mä voisin kuvitella, että tällä kyllä on käyttöä tällä vehkeellä, vaikka mä eka ajattelin, että ei. Mutta joo, en osaa tästä vehkeestä sen kummemmin sanoa. Se pitäisiköhän melkein jos mähän loppuun näitä, miten näiden tänne saaminen oli oikeasti meneekö homma, koska mä painaan ihan järjettömästi nämä vehkeet. Tämä on kaikista kevyä ja tämä oli vissiin 2700 kiloa, mitä tämä painaa. Ja siis tämä on heittämällä tunnusti keveämmältä vehkeitä tämä näin. Näiden tänne saaminen oli oma hommasta. Nämähän piti tuoda semmoista kunnon isolla kuorma-autolla, missä oli ihan ne järjettömän kokoinen nosturi nostelemaan näitä. Ja silläkin oli vähän tiukkaa nostaa nämä kyytiin ja pois, mutta saatiin ne tuohon ja sitten meillä Petrin kanssa vielä yksi päivä värkätä nämä tänne talliin paikalle. Ja se oli ihan mielenkiintoista hommaa. Me haettiin tuosta naapurista semmonen JCP pyöräkuormaa tähän kaveriksi, niin mä päätän tähän loppuun, että miten nämä tähän saatiin tallin paikalle ja sitten varmaan kunhan mä pääsen näihin vehkeisiin sisälle, niin sitten ihan omaa videota jos kiinnostaa. Kommentoikaa vaikka, jos sitä kiinnostaa nähdä enemmänkin näistä vehkeistä videota. Jos ei kiinnosta, niin sitten käytetään vaan videolla silloin kun tarvii. Mutta joo,
näytäänpä miten nämä saat ihan paikalleen ja eiköhän tämä video ollut sitten siinä. Tuleekohan tosta mitään? Tästä et luku sanoo. Vähän se on kallellaan, vaan kyllä se ilmassa. Onko se mestari nyt mitannut, että se noin poikittain mahtuu tuosta ovesta? Äkkiseltään näyttää, ettei mahu. Ootahan, äläpä liiku nyt. Kyllä se on käännettävä. Uusi yritys. Oh! Älä hirveästi kääntele sitä. Ota vähän ylös! Se meinas vähän rapsahtaa tonne kulmaan. Joo, mutta ei meinas. Kyllä se siihen malliin rusahti, että kyllä se saattoi vähän hipsahtaa. Meinakkos. Joka se on kynnyksen yli. Nyt sitten muistetaan laittaa se vielä oikein päin tuohon seinälle. Joo. Pistähän vielä tänne päätyy se. Eikö tänne päätyyn pian laittaa vielä se? Ei joo, siis niin. No, otetaan vähän ylös. Minä pukkaan. Kato, että ei nouse karmit mukaan. Joo! Kunhan se ei siitä lähde heti liukumaan. Että kuin luikkaat ne on ne rullat sen. Jos lattiatasainen, niin tää menee niinku itsestään. Pitäisikö ne laittaa joku renkaiden taakse, ettei se liu? No se. Ettei tuu Joo, on ihan oikein. trapu yli, kun nää löysää, niin se on sylissä heti. Me ei tarvitse ottaa purkka tuolla renkaalla, niin siellä ei ole mihinkään. Joo. Onko se siinä? Joo, nyt muistat se... Noita karmeja mennessä. Ottaa luo lähtemässä. Tai vaan tareilta Mistä se nostettiin? Tuosta kaulasta? Kaulasta. Se on vähän... Tuleepi korkia, vaan kunhan sisälle ensin. No se pitää pistää tosi tiukasti siihen.
Siinä on remeelit. Mä annan nyt vastuuvapautuksen tästä nostotyöstä. Eikö näissä pidä aina nostotöiden johtaja olla? Kunhan mahtuu se hihna siltä alta. Joo. Oh! Otti reisi tuohon rattiin kiinni. Miten tällä ajet? Piisaako? Pitääkö peruuttaa? Mä peruutan, niin pistä tähän sitten. Joo. Saadaan tiukalle, vaikka muuta se ottaa kattoa millä kiinni. Ajahan eteenpäin ja tuut tarkasti. Vielä. Sitä sais vähän ehkä kallista ylöspäin. Joo. Eipä halusta pois. Kyllä sinä vähän kumiit pullistu kun nousis. Nosta vähän! Joo. Tarviiko sahata karmia vähän korkeammaksi, että me... Vähän kiittää. Joo. Sehän liikkuu netisti. Tää on yllättävän kätevä. Oliko sulla niitä pullistumia siellä? Pitääkö tulla minun vääntää? Valittanut sun kaveriksi. En minä pysty, kun mulla on tämä kamera. Taas siinä. Pitääkö sinne laittaa tassut sitten alle? No. Sä saat se rullaa sieltä alta, vaan se jää se tunkki sinne loukkuun. Niin jää. Yrittäkää laittaa jalakato vähän säättää. Saa tuon tunki tuolta pois. Eiks jää? Mun mielestä. Kato äkkiä nykäiset se tulee. Hyvä, että säätät saa tuon tunkin tuolta. Paljon siinä on tilaa? No se ei vaikka sen. Onhan se tuota vaan. Eikö niin? Joo. Hyvä tulla. Tuoppaako 13? Mikähän se 13 topii? Tuoppa. Noniin! Sitten tämä järjestyksen halpelu. Seuraava. Meppä siihen viereen seisomaan sen. Se on ihan pylyväs porakoneessa. Oh. Tässäkin on nyt... Mä tämän rullan tekisin tähän heti isomman. Tää on jotenkin polonen tämä rullan iso. Niin. Tässäkin on nyt vipuja niin paljon, että tiedä oikein. Oikein tolokku ois kyllä maalannut seinät tästä. Niin jos, mutta ei oo tolokku. Tietenkin tuohonkin tuon särmän me laittaisin se peittää tuo Eerikset tuolta.
Tää saa sitten vielä ylemmäs sitä. Joo. Annahan olla siinä. Nyt kun vielä rohkenet mennä sitä alia. Älä. Pasi? No. Mitä? En tiedä. Aika valski on laittaa ne rullat sinne alle. Eikä vettä savia. Joo, eiköhän se. Toivottavasti. Se on kyllä. En tiedä. Joo. No ei tätä saa sitä. Me joudutaan sitten työntämään eikä vetämään. Se on helpompi vettää. Paino. No. Ei vedetään siitä pyöräilettä. Joo. Joo. Oota. Niissä on niissä lipaasto. Varmaan oli justiin siinä. Ei, se oli hirveä iso. Tu katoppa, niin se on siinä. Hirveä iso. Pillun päässä. Sinuppi! Jos ajattelet, että otan kopin. Oi vittu, löysäsit siitä vaan irti. Mikä ketju siellä on? Tää kato millä pyöritetään. Niin mä että... Tästä kato nämä pultit auki, niin... Niin puuttuuko tosta päästä nyt joku? Tuosta puuttuuko sitä Tästä joku? puuttuu kahveille No niin. tätä, kun joku kaatui. Menikö poikki? Tuolla se pitäisi olla. Niin. Siinä. Se pultti, Tuosta se lähti. millä se on kiinni, niin on. Tuosta se lähti. Mitäköhän se siihenkin jatkovarsin lähetyttävää? Kato. Nyt se piti purkaa tämäkin. Piti. Hyvä purkka. Aina mä oon päätänyt. Niko ei tippauta, niin se vipuu, se pitää varsin meidän. Mutta se on jo irti, mitä nää sillä. Paskahaju jäi tänne. Onneksi oltiin pihalla. Tuolla jää ottamatta kokonaan pois tuolta. No, se on Nikon pyöritettävänä siinä se. Miksi? No, Nikollakin jotakin hommaa. Pysyy lämpimänä myös. Mä oon sairastamalla. On kamera. Teillä näyttää, että se väärään suuntaan tätä pyörittää. Vittu, miksi mä ottanut pylttipyssyä? Pyltti. Mikä on ottanut pylttipyssyä? Pylttipyssy puuttuu. Mä elääkö se on vielä se? Ei tuolla panna mitään. Ei, jos se lähtee, niin otat sen siitä. Se on semmonen pikku pujoutus. Tuuseella hoitaa. On ihan vitu helppo. Noniin! Aina ottaa se pahin. Ikolla on koko paska kädessä ja Pasi ähisi, että on, kun se ottaa tuota nurkasta kiinni. Otin kirjan kätestä. Mä panan mitään. Paljon sun leviä tämä?
Ne ei mahu, eikö ne menee justiin siitä ovesta? Vaan sama levy, mitä tuon toinen sarvarikin. Näyttää hyvin suunniteltu. Selvästi, että tuolle sarvari mahtuu ovesta sisään. Ne ei nyt ihan sattunut samoille leveyksille, jos... Elikkä... Se on yhden leviän. Niin, ne on polttava oikealla tavalla. Pitää laskea ilmaa renkaista, niin se... Eihän jaksa yksin kantaa sitä mittanauhaa. Paljon siinä on nostovaraa, ei yhtään. Nappaappa niillä piikkeillä tosta raosta vaan. Terää vittuu siitä ja... Se kyllä keikkuu aika ilkiesti, sitten pitää situa kiinni. Ei vittu. Video kuvataan vaan. Eikä kuva. Nousi! Hyvästi! Tuohon tälle sisäpuolelle. Kylläkä se näkee tota hytäästä. Vai pitääkö jäädä ulkopuolelle huuttaa? Tää voitais. Jos mä jään tuohon huutoon. Kyllä se tulee! No. Nyt kun kallistat sen vielä tasalle. Vielä. Rauhassa. Se on siinä. Ei vaan keikata siinä. Ihan niin kuin olisi ennenkin siirtänyt jotakin tavaroita, kun tuli kerralla tosta ohi. Joo, minä kyllä ihmettelin kanssa, miten Vikkari kerralla. Ei siinä ihan liikaa tilaa Ei ole. näe mitään. Ei, mutta niin se, että... Minkälainen se on tuota kopista näkymässä? Ei näe mitään. No näkee. No ei mene kauan, vartti saatana. No niin. Ei. Pikku homma. Oliko se päissä? Niin, Se hättäili riekkojen, ei kun teeren perään. joo, minä työ. Kunhan et sitten niitä vanteita säree, jos se kaatuu. Niin. Saattaa ainakin mennä. No niin, nyt on se tämä lattia. Vesi tunkki. Ei tunkki kun rauta. Rautakanki. No se on tuossa se. Viikolla siitä rautakakella kampeen vasta eteenpäin. Tuon pistät alle ja... Ei, mutta kun työmme! Ei kun kato tällä annat vähän jerryä sinne.
Sinä väännät ja minä noin kato. Fasiliti istuu sinne seinän väliin, jos ne annat tarpeeksi vauhtia. Kuinka? Vielä pitää tulla. Niin, mä Tarvitaanko tonne taakse noin paljon oikeesti ei tilaa? tarvi noin paljon tilaa. Niin mennäänkö tuohon taakse? Niin. No ei, mutta se tuolla... Ottakahan takaisin tästä. Ei vittu kun mä pelottaa kun se... Mä en halua katsota tuota, se on niin pelottava vehe. Pelottava vehe. Niin se on. No hyvä Pasi, voi kertoa, kun sä nähnyt kerran. Mä oon sen kerran kaatu, se kaatuu niin herkästi. Kerran kaatuva, niin se on pelottava. Älä juota. Se on tulossa. Vähemmän pitää viinaa juoda tässä. Kangelatke pungeratti tonne seinään. Nää voi tehdä joku... Et nyt mene sinne väliin, kun oli puhe ennen kuin se on maassa. Rengät ravat tuohon seinään, kato, että saattaa antetokkasin roikku mennä ihan tuo tilalla. Niin, jotakin taakse. Joko kyllä? Joo. Ai vittu, vielä saa tulla. Vieläkö? Joo, vähän matkaa. Mutta kun mä oon niin varovasti työntänyt, että mä kuolet sen. Tää se siinä. Täällä on ihan mukava vielä. Niin, mukava tila tässä. Keskellä vähän niinku sinne. Keskellä? Keskeisesti. Tää käy vielä linnut saada tänne roikkumaan.